niin, hyvä yleisö. Jatkamme ohjelmaa. Ja seuraavana on tässä vuorossa tämmöinen päivän juhlahetki matkailuhistorian seuran näkökulmasta. Kuten siinä avaussanoissani totesin, matkailuhistorian seura luovuttaa joka vuosi matkasauvan tunnustuksena tai henkilölle, joka on poikkeuksellisella tavalla ansioitunut meidän seuramme toiminnan kannalta. Tämä on tiukan pohdinnan tulos aina ja nämä kunnian saaneet henkilöt saavat oman nimensä tuonne Aavasaksan kallioon. Ja siellä on monien merkkihenkilöiden nimiä jo tähänkin mennessä ja lisää tulee tänä vuonna 1. Seuramme hallitus on päättänyt myöntää tämän vuoden matkasauvan professori Juha Pentikäiselle. Muutamia tunnette Juhan kaikki, mutta on vaikea keksiä uutta sanottavaa enää, mutta sanonpa kuitenkin. Juha Pentikäinen on kansainvälisesti arvostettu uskontotieteen ja folkloristiikan tutkija. Hän on toiminut Helsingin yliopiston uskontotieteen professorina, Lapin yliopiston taiteiden tiedekunnan pohjois-etnografian professorina sekä vierailevana professorina muun muassa Yhdysvaltojen yliopistoissa. Aktiivisella julkaisu- ja opetustyöllään Juha Pentikäinen on tehnyt maailmalla tunnetuksi Suomen ja arktisten kulttuurien erityispiirteitä. Hän on tehnyt yli 20 tutkimusmatkaa Siperiaan kulkien muun muassa Castellenin jalanjäljillä. Kenttätyön tuloksia on julkaistu kirjoina, näyttelynä ja filmeinä. Juha Pentikäisen elämäntyö on tärkeä luku Suomen ja maailman Siperian tutkimusmatkojen historiassa. Näillä perusteilla hänelle nyt luovutetaan tämä matkasauva tunnustus. Juhalle on varattu nyt 45 minuuttia aikaa kiittää tästä. Ja pitää luento, eli hän on nyt M.A. Castellenin jalanjäljellä seuraavassa puheenvuorossa. Ole hyvä, Juha. Arvoisa juhlayleisö, kunnioitettavat Castellenin juhlaseminaarin osanottajat ja pitäjäkokouksen osanottajat, arvon ämpäripäät. Hyvät kuulijat, napsutin 7 kertaa äsken tätä sauvaa, aivan tietoisesti 7 kertaa. Ja arvaatte varmaan, miksi Otavassa on 7 tähteä. Siitähän tämä tulee. Tällä hetkellä on puhuttu kauankin jo arktisesta keväästä, mutta sitä ennen puhuttiin arabien keväästä. Me tiedämme nyt, kuinka vaikea laji demokratia on ja kuinka se arabian kevät tällä hetkellä näyttää olevan sarja traagisia vallasta syöksyjä, kaappauksia. Emme tiedä, olemme huolestuneita siitä, mitä tapahtuu siellä. Mutta yhtä syvää huolta voimme, hyvät kuulijat, tällä hetkellä kokea myös siitä, mitä tällä alueella, arktisella alueella tällä hetkellä tapahtuu. Ja
sanoisin, että juuri Matias Aleksanteri Castrénin juhlavuonna, hänen syntymästään on kulunut 200 vuotta, voisi olla aihetta nostaa sitä lippua ylös, joka oli nimenomaan M.A. Castrénin elämäntyön merkitys. Ja jos sitä kunnioitetaan, tämä kevät voisi olla myös kevät niille kansoille, jotka tällä pohjoisella pallonpuoliskolla asuvat ja joiden suuri tutkija Matias Aleksanteri Castrén on ollut. Ilman Castrénin elämäntyötä, joka alkoi tässä lähellä virtaavan Kemijoen rannalla Tervolan pappilassa joulukuun 2. päivänä 1813, tietäisimme paljon vähemmän niistä kansoista, jotka täällä asuvat ja joiden kohtalot ovat tällä hetkellä myös avainkysymys. Arvostan, hyvät kuulijat, suuresti sitä myös, että paikalla on M.A. Castrénin seuran edustajana professori Juha Janhunen tuolla perällä. Hän on kulkenut paljon noiden kansojen keskuudessa, vielä useampien kansojen kuin itse. Ja tuossa keskustelimme äsken edelleen samasta kysymyksestä, että jos me elämme samalla tavalla tällä maapallolla kuin on eletty nyt tämä vuosisata, sanotaan me Castrénin jälkeinen 100 vuotta. Ja erityisesti kiihkeästi nämä viimeiset vuosikymmenet ja vuodet, niin montako olisi jäljellä näistä ehkä 100 kunnasta, pienestä kielestä ja kansasta, jos me tällä tavalla törsäämme, ja meidän lukumme ennusteessa on 3, 103. Tämä on aika häpeällinen tulos, jos se tulee toteutumaan, ja toivomme, että näin ei tule toteutumaan. Ja siksi on syytä ottaa esille joitakin näkökohtia nyt siitä työstä käsin, jota M.A. Castrén nimenomaan suoritti. Minä tämän luentoaikani aion käyttää 7 järjestyksessä, 7 kohtaa esitellä. Ja ensimmäinen näistä on tuo Castrénin tutkimusperinne. Kun tulin vuonna 1959 Helsinkiin, eikä mulla ollut mitään pääsyä mihinkään tiedekuntaan eräistä syistä, jotka elämässäni silloin olivat esillä, kun en voinut mennä suorittamaan Turkuun niitä opintoja, joita olisin suorittanut, niin tulin Helsinkiin. Painoin 42 kiloa ja menin sitten kysymään, että mitä minä voisin opiskella, ja vietiin sitten lopulta apulaissihteeri Antero Mannisen luokse, herra X. Hän sanoi, mitäs ylioppilaalla on asiaa. Hän sanoi, että minä haluaisin tulla opiskelemaan. Mitä te haluatte opiskella? Mitä minä pääsisin opiskelemaan? Hän kirjoitti siihen 9 oppiainetta, joita voisi opiskella. Silloin lähdin kuuntelemaan näitä suomen kielen ja kirjallisuuden ympärillä ja filosofian ympärillä olevia luentoja. Semmoiselle luennolle menin kuin suomalainen vertaileva kansojen tutkimus, suomalais-ugrilaisten kansojen uskonnot ja kansatiede. Ne kaikki kuuntelin joka luentosaliin meneen ja ahmin. Olin onnellinen poika. Sitten tulin sellaiseen kerrokseen yliopistolla Castrenianum. Siihen aikaan olivat vielä yhdessä kaikki ne oppiaineet, jotka Helsingin yliopistossa lähtivät liikkeelle M.A. Castrénin valtaista tutkimusperinteestä. Kaikki oli tätä vielä sitä aikaa, jolloin ei ollut hajonneet atomistisiksi pieniksi oppiryhmiksi ja koulukunniksi,
vaan siellä istui 4 akateemikkoa samaan Kastrianin käytävillä. Mä ihmettelin, että täällähän ne kaikki ovat. Siellä oli Ravilan huone, Itkosen huone, Vilkunan huone ja Haavion huone. Siellä oli kaikki arkistot. Tämähän on paratiisi. Täällähän voi olla ja kulkea ja katsella. Ja tässä hengitti juuri se kastreenilainen ilmapiiri, jonka tuloksista olemme nyt kuulleet tänä aamuna 2 erittäin mielenkiintoista esitelmää sekä siitä henkisestä perinnöstä, jota Risto Pulkkinen shamanismiksi kutsui. Viime aikoina itse olen alkanut puhumaan samaaniudesta enemmän kuin ismistä, koska eihän se mikään ismi ole. Se ismi syntyi silloin, kun ajattiin, että tässä on löytynyt yksi uusi uskonto, pakanauskonto, josta täytyisi käännyttää nämä pois. Silloin syntyi se ismi, miksei shamanismi. Shamaanius on kulttuurinen äidinkieli näillä kansoilla, jotka tätä shamaaniutta harjoittavat. Mutta se oli hieno pitkä kuvaus historiasta, kuten Seppo Knuuttilan jälleen kerran erinomainen analyysin myyteistä. Vuosisadat menevät. 100 vuotta sitten, vähän yli 100 vuotta sitten syntyi Claude Lévi-Strauss, joka pohti tätä asiaa. Myytit ajattelevat meissä tai myytit ajatteluttavat meitä. Tuo ehdotus, jonka Seppo teki, oli minusta niin hyvä, että tekisi mieli tästä nyt tältä paikalta ehdottaa tässä seminaarissa, että suomalaisen kirjallisuuden esimies ottaisi tämän asian agendaan, koska Kastreenin altaalaisten kansojen mytologian luennot ansaitsisivat nyt päivänvalon. Miksei me tehdä se, joka on tähän asti ollut tekemättä. Ja Seppo Knuuttila on mies, joka voi kyllä tässä toimia. Minusta tuntuu, että tämä idea, jonka sanoit, niin olisi toteuttamisen arvoinen ja jälkipolvet ja Tervola kiittävät siitä, kun se tehdään. Eli tämä perintö, joka syntyi Kastreenin tutkimustyöstä, on maailmanlaajuisesti saanut aikaan satoja professuureja, oppituoleja, erinomaisia tutkimuslaitoksia, joiden kaikkien isä on Kastreen. Suomessakin varmaan useita satoja ihmisiä saa nyt Kastreenin perinnöstä opettamalla leipänsä ja tutkimalla. Ja tämähän on juuri osoitus siitä, kuinka laajalaista perinnöstä on tässä kysymys. Kun me tämän nyt sitten noteeramme, on huomattava, että kun Kastreen alkoi opiskella, niin hän ei saanut kirjoittaa tutkimuksiaan suomen kielellä, eikä Kastreen myöskään kirjoittanut itse suomeksi näitä tutkimuksiaan. Ei pitänyt luentoja. Elias Lönnroth oli ensimmäinen, joka piti suomeksi Helsingin yliopistossa 1857 luennon. Ja Julius Krohn ihmettelee päiväkirjoissaan, kuinka suomalaiset pojat, salmelainenkaan ei suostu keskustelemaan hänen kanssaan suomeksi, koska sillä ei voi tieteellistä keskustelua käydä. Tämä Kastreenin elämä lähti liikkeelle täältä 9-vuotiaana, kuten tuossa Eemeli Hakokingas totesi. Hän perheensä mukana muutti Rovaniemelle ja samalla paikalla leikki lapsena, missä tällä hetkellä on Lapin yliopiston taiteiden tiedekunnan talo. Siksipä on hienoa, että nyt sitten jatkoseminaari tulee tuolla Rovaniemellä Lapin yliopistossa joulukuun 2. ja 4. päivä. Tervetuloa sinne. Siellä on 3 päivää Kastreen salissa Kastreen seminaaria ja muiden tapahtumien lisäksi.
Elias Lönnrot ja hänen suhteensa Castréniin tuli jo tässä edellä esille. Meidän on hyvä muistaa, että Castrén käänsi Elias Lönnrotin vanhan Kalevalan ruotsiksi ja samoihin aikoihin sitä käännöstä miettiessään lähti kentälle ja tapasi samat laulajat, eräitä samoja laulajia kuin Lönnrot oli kuunnellut vuosia ennen, mutta niin kuin jo Seppo Knuuttila totesi, niin Castrénin asenne Lönnrotin kalevaloihin ja eräisiin käsityksiin oli huomattavan kriittinen. Ja vaikka he sitten kentälle yhdessä lähtivätkin nimenomaan tätä Kemijoen vartta myöten ylemmäksi ensiksi tuonne saamelaisalueelle ja sitten sieltä yli rajan, niin kyllähän siinä jonkinlainen konflikti sitten tapahtui sillä hetkellä, kun Castrén lähti sinne Sjögrenin tuella Siperiaan ja Lönnrot poika parka palasi sitten sinne Aunukseen, eikä se ollut kovin tuloksellinen se kenttämatka. Nämä pikkusäröt näkyvät myös ja nämä erimielisyydet ehkä on hyvä sitten siinä kriittisessä kommenttiosassa niitä tarkastella yksityiskohtaisemmin. Mutta joka tapauksessa tuossa ilmapiirissä oli äärimmäisen tärkeää juuri suomalaisen kirjallisuuden seuran perustaminen ja se piiri, joka lauantai-seuran ympärillä oli. Ja sitten merkittävä osa näistä henkilöistä tuli tuolta Oulun Skoulusta. Ja heidän vaikutuksensa oli hyvin keskeinen, siis pohjoisen pojilla oli hyvin keskeinen asema. He olivat kuulolla ja vaikuttamassa näissä aatteissa ja heidän vaatteensa näkyvät tämän suomalaisuuden puvun yllä tässä vaateparressa. Castrén syntyi 1813, silloin Suomi kuului suurruhtinaskuntana Venäjään ja tämä myös on sellainen merkittävä, tärkeä seikka. Tuskinpa se olisi ollut mahdollista tämä, mitä Castrénin elämäntyön tuloksena tapahtui, jos olisimme olleet silloin vielä osa Ruotsia. Hyvät kuulijat, tässä Tervolan pitäjäjuhlassa haluaisin korostaa kotiseudun merkitystä ihmisen elämän ja tutkimusuran kannalta ja sen hyvät kuulijat tunnen myös itsekin, koska olen näiden kahden väylän varren poika. Minun juureni ovat tuolla Liakan suvussa äidin puolelta Ylivojakkalan koululla. Ja isoisäni A.V. Liakka oli sitten ensiksi Ylivojakkalan koulun, sen jälkeen Paattion koulun opettaja. Hän oli vonkamies, yksi näistä lauttamiehistä, josta Näsi ja Ienari Liakka ovat kirjoittaneet, joka vietti kesänsä siellä kymppinä ja vonkamiehenä ja sitten opetti talvet. Ja hänen ja näiden Liakkojen elämäntarinoita kuunnellessa olen myös oppinut jotakin. Ja sitten vielä oman isäni tuntemuksista ja kertomuksista. Hän oli Lapin sodassa kävelemässä sen joukon mukana, joka lähti Hirvaskoskelta saksalaisten perään. Ja olen nyt kirjoittamassa juuri näistä sota-ajan kokemuksista ja siitäkin, mitä tapahtui tuossa Taipaleen kylässä. Hän katsoi sitten, kun tuli saksalaisten perässä, näki vielä Tornion kirkon pystyssä, kun tulivat ja aamulla liekeissä. Nämä kertomukset, myös kuolio, jonka hän jalkansa sai tällä retkellä, ja sen Taipaleen
patsaan pystyttäminen, jonka hän sitten sairaalapappina tavallaan sai aikaan, koska hän otti vireille nämä kokemukset, jotka siinä olivat. Mehän kävimme Hillassa siellä ne samat kivet kiertämässä, missä sitä mottia piiritettiin. Tämä on osa tätä kertomusta, joka on juurtunut aika syvälle minun mieleeni. Sen takia tämä pohjoinen mieli, joka Castreenin elämäntyötä hallitsee, se on tainnut olla myös minunkin mieleni. Että aina tuo pohjoinen on vetänyt enemmän. Ja myös se, mitä on lukenut, kun Castreenin kirjoituksia on käsille saanut. Ja todellakin tuo pitäisi saada suomeksi tuo Castreenin luentosarja. Se on erittäin tärkeä tämä altailaisten kansojen mytologia. Ja tältä pohjalta me teimme 2 sukupolvessa tämmöisen kirjan kuin Lumen ja valon kansa, tyttäreni Katja ja Antti. Ja se oli lukion oppikirjanakin. Tässä Castreenin elämäntyön pohjalta tarkastellaan suomalaista mielenmaisemaa. Ja minusta tuntuisi, että aivan hyvin voisi tulla jopa lukijoiden, ehkä peruskoulun opetusjärjestelmään kurssia, jossa käsiteltäisiin sitä, mitä me oikeasti olemme, mistä me tulemme, miksi me olemme tällaisia kuin me olemme. Jännittävä, pikantti pohjoisuus, suomalaisuus. Ja tämän seikan tunteminen on tietysti nyt tässä arktisessa keväässä merkittävää. Suomen valtioneuvosto on julistanut arktisen strategian, joka tullaan kohta hyväksymään, Suomen hallituksen toimintaohjelma arktisella alueella. Miksei tähän otettaisi tämän Koillisväylän ja öljyn porauslauttojen ja tämän ammattitaidon lisäksi kaivostoiminnan, Murmannin radan, kaiken muun ohella myös jotakin sellaista, mikä kuuluu kulttuurin ja sivistykseen. Yksi voisi olla sellaisen opetuksen aikaansaaminen, jossa annettaisiin tilaa myös näille kansoille ja heidän omintakeisuudelleen, jotta tulisi uskoa ja elinvoimaa, itsetietoisuutta, että mekin voimme olla olemassa. Ilman tätähän eivät olisi esimerkiksi nyt tällä hetkellä Koltan ja Inarin saame elpymässä usean vuosikymmenen taantuman jälkeen. Tämä tällainen positiivisten esimerkkien kertominen eri puolilta maapalloa, vaikkapa satelliittikanavilla, joista 3 on tällä hetkellä tyhjänä, niillä kielillä, joita vielä osataan ja puhutaan, voisi avata sellaista itsetuntoa toisten kokemuksista, joilla pienet kansat voisivat pyrkiä elämään vielä muutaman sukupolven. Ei äidinkieltä opita, elleivät äidit puhu sitä lapsille. Ja näitä esimerkkejä opimme myös Castreenin tekstejä lukemalla. Elikkä tietoisuus juurista, ja tämä tietoisuus juurista hallitsi Castreenin elämäntyötä koko ajan ja suuntasi sen ja johti positiivisiin tuloksiin. Ja nyt sitten luonnehtisin tätä tutkimusmatkojen kirjoa. En mene läpi näitä retkiä. Niitä oli 2 pitkää matkaa, josta ensimmäinen alkoi yhteistyössä Lönnrothin kanssa 1841-45. Olen näillä samoilla jäljillä monessa kylässä ollut. Ja Mesenin tundra
oli se ensimmäinen pitkä vaellus niissä olosuhteissa siinä pakkasessa. Se on ollut äärettömän rankka reissu. Siellä tullaan sitten Udora-nimiseen kylään, joka on tällainen komin sisällä oleva vepsäläispesäke. Muuten Castrén löysi täältä Tervolan ympäristöstä, täältä Kemin-Lapin, Tornion-Lapin välistä sellaisen vepsäläispesäkkeen, jossa puhetapa oli erilainen. Ne oli tulleet jossain historiallisessa vaiheessa tänne ja pitäneet perinteen. Monta asiaa, joka on vielä Castrénin peleistä löytämättä. Siellä Udorassa olen käynyt. Siellä uskontona on juuri tämä vanhauskoisuus, juuri tämä Avvakumin usko. Ja siellä naiset pitivät hallussaan rituaalit. Siellä yhtenä päivänä Udorassa minut käski saunaan Missa Einevits. Ja hän saunotti minua oikein perusteellisesti. Mä olin ensimmäinen suomalainen, jonka Missa Einevits tapasi. Kuka oli tämä Missa Einevits? Hän oli Mikko Einon poika, joka meni sinne Stalinin työmaalle. Oli yhden yön tai kaksi siellä Udoran kaupungissa. Tämä Missa. Ja Eino oli Missan poika. Hän kohtasi ensimmäisen suomalaisen ja saunotti minua ja osoitti rakkautensa koko Suomen kansaa kohtaan sillä hetkellä. Hän sitten minua kuskasi veneellä ja veti hevosella. Ja saunoimme sitten muutaman kerran. Joka ilta hän saunotti. No, sitten tulin tähän Ust-Silman kaupunkiin, jossa Castrén myös oli. Se on vanhauskoisuuden nimenomaan tämän saman vanhauskoisuuden pesäpaikka, jossa Avvakumin elämä sitten päättyi. Avvakumhan kuoli polttoroviolla Pustutserskin Narimarin kaupungissa 1682. Ja he lauloivat tätä Avvakumin laulua siellä, joka kertoo hänen kuolemastaan, viimeistä taipaleistaan. Kävimme katsomassa 20 niistä luostareista, jossa kaikki munkit polttivat itsensä ennen kuin tulivat nämä milisit heitä hakemaan. Ja mikä siellä tapahtui sillä tunralla, oli se, että noidat, shamanit, minä puhuisin nyt noidista tässä, käyttäen tätä suomalaissuplaista termiä. Night on se Vogulissa, Ansissa, noita, nuaidi Lapissa, noita Suomessa. Se tarkoittaa täsmälleen sanaa kuin shamani. Niin nämä noidat ja vanhauskoiset olivat toistensa suoja, koska heillä oli yhteinen vihollinen, joka tuli Moskovasta tai Pietarista, kuin Venäjä etsi heitä kumpiakin. Siellä he olivat rinnakkain ja tunsivat toisensa, tiesivät toisensa elämäntavat. Ja samalla reissulla minä jututin sekä näitä noitia shamaneja. Olin heidän menoissaan, että ensimmäisen kerran vanhauskoiset baabuskat lauloivat kameran edessä Ust-Silman Gorkassa, tässä juhlassa. Siellä oli 600-700 ihmistä siellä vuorilla, Gory. Ja he kutsuivat minua haudalta toiselle kuulemaan heidän laulujaan. Kun sitten tämä avautui, tämä Siberia-tutkimukselle 1989, kun sinne ensi kerran lähdin. Ust-Silma oli paikka, johon Castrén tuli, ja minä olin kolmas ulkomaalainen siellä Ust-Silmassa. Ensimmäinen oli Castrén, toinen oli turkiskauppias, ranskalainen, ja kolmas oli minä. Asuin puoluesihteerin määräämässä talossa ja söin puoluesihteerin kanssa joka aamu aamiaista siinä puoluetalossa. Yhtenä päivänä minun ikkunaani heitettiin kiviä. Mä ajattelin, että mitäs nyt tapahtuu. Mä tulin aamulla sinne
puoluetalolle. Siellä on mies, joka sanoo, että olen Herman Puurunen, paska unoihin suomen kielen. Siinä oli inkeriläinen, joka oli tullut 300 kilometriä veneellä alas, kun oli kuullut jostain radiosta, että sillä on suomalainen käymässä Ustsilmassa. Ja halusi minut yöllä herättää. Kiviä heitti ikkunaan ja aamulla sitten tuli. Ja siinä kun me tavanneet, hän söi siinä aamiaisen meidän kanssa. Me lähti ajamaan takaisin sinne. Hän oli täällä Narinmarissa lossivahtina. No, tällaisia kokemuksia on sattunut ja joitakin tässä halusin vaan kertoa siksi, että joka päivä on erilainen ja jokaisen ihmisen kohtaaminen on todellakin laulun arvoinen, jos asian sen näin ilmaisisi. Sitten haluaisin sanoa jotakin tästä tutkimustavasta. Ja minusta tämä castreenilainen tutkimustapa avautuu erinomaisesti juuri näistä samoista luennoista. Mä olen kääntänyt ruotsista nyt tämän yhden lauseen, kun sitä ei siihen aikaan vielä suomeksi teksti ollut saatavissa. Mikä on etnografia Castreenin käsityksen mukaan? Kuunnelkaapa tarkasti. Etnografia on vanhan asian uusi nimi. Sen piirissä tutkitaan kansojen uskontoa, maailmankuvaa, tapoja ja käytänteitä, elämäntyyliä ja ajattelutapoja. Yhdellä sanalla sanoen se on tiedettä, etnografia on tiedettä kaikesta, mikä kuuluu kansojen sisäiseen ja ulkoiseen elämään. Voisimme pitää etnografiaa osana kulttuurihistoriaa, mutta kaikilla kansakunnilla ei ole historiaa sen kirjaimellisessa merkityksessä, vaan heidän historiansa on juuri etnografia. Siis etnografia on sellaisten kansojen historiaa, joiden historia on muistissa. Mikä se olisi näiden kansojen historia-asiakirjoissa? Se olisi niissä rikospöytäkirjoissa, se olisi niissä luetteloissa, joihin he ovat joutuneet vankileireillä tai karkotettuina tai missä tahansa tällaisessa seikassa. Mutta Castrén huomasi, että se ihmisten historia on heidän mielessään. Se on suullinen muisti, se on elämänhistoriaa, suuri kertomus, sana, jota Seppo Knuuttila tuossa käytti. Se on niissä myyteissä. Se on kaikessa, mikä kuuluu sisäiseen ja ulkoiseen elämään. Ja tämä tutkimustapa, hyvät kuulijat, avaa pohjoisen etnografian. Ja tämä pohjoinen etnografia tutkimustapana on erittäin jalo menetelmä, koska siinä ihmiset menevät, tutkijat, osaksi sitten kansan elämää. Heillä on aikaa kuunnella, mahdollisuuksien mukaan opetella myös sitä kieltä. Castrén kaiken kaikkiaan 14 kielen parissa askaroi ja keräsi sanastoa, heidän kielioppiaan sanastojaan kirjoitti ja löysi sellaisia kieliä, joita aikaisemmin ei ollut löydetty. Näistä kuullaan varmaan yksityiskohtaisemmin Rovaniemellä, koska nyt Juha Jannusella ei ole tässä tilaisuudessa puheenvuoroa. Hän osaisi tästä puhua paremmin kuin minä, mutta joka tapauksessa Castrén oivalsi sen, että tähän kieleen kuuluu myös se sanasto, joka liittyy tähän henkiseen elämään, niin sanottuun uskontoon, jos tätä sanaa voisi käyttää. Henkilökohtaisesti puhuisin uskonnosta isolla ja pienellä uulla, ja pienellä uulla se on juuri tätä maailmankuvaa, shamaaniutta, elämäntapaa, kaikkea sitä, jota me teemme, emmekä ajattelekaan, että se on uskontoa. Näin se Castrén huomasi. Ja sitten Castrénillä oli 2
tutkijatoveria, jotka samaan aikaan hahmottivat tätä myös tahoillaan. Toinen heistä on Antal Reguli, unkarilainen tutkija, joka myös lähti Siperiaan. Ja sitten kolmas on sitten meille tuttu nimi toista yhteydestä. Ja hän on tämä Lars Levi. Lars Levi, Lestadius ja Castrén tunsivat toisensa oikein hyvin. Ja heidän kirjeenvaihtoaan on myös tallessa. Antal Reguli tuli Suomeen. Hän oli vähän tämmöinen hulivilipoika, joka asui sitten muutamassakin talossa, jossa sitten kihlautui ja meni sitten seuraavaan. Hän oli ilman passia täällä Suomessa aikanaan. Ja hän sitten lähti täältä Siperiaan ja hänestä tuli kenttätutkija. Mutta Lestadius tuli sitten, eikä kun Reguli tuli sitten Lestadiuksen luokse ja vietti siellä muutaman viikon ja sai Lestadiukselta luvan kopioida Lestadiuksen mytologian, sen silloin valmiina olleen osan sillä edellytyksellä, että hän ei julkaise sitä englanniksi, ranskaksi, saksaksi eikä mullakaan maailmankielellä. Tämä sopimus on tallessa Pariisin arkistoissa. Ja Gottlund aikoi tuolle samalle tutkimusmatkalle mukaan, josta voimme nähdä filmin tänä päivänä, La Recherche, retkikunta, Ranskan kuninkaan perustama tutkimusretkikunta, jonka oppaaksi Ruotsin kuninkaan valtakirjalla ehdotuksesta valittiin Lars Levi Lestadius, pastori Caressuando, Lappon botanist, lappalainen botanisti. Lestadius valittiin saamelaisena botanistina matkaoppaaksi tähän retkikuntaan, josta näemme filmin, joka kiersi 1838-39 nämä seudut. Ja toki sitten Tornionjokea eikä Kemijokea tuli sitten Haaparantaa, josta sitten korvetti kävi heidät hakemassa pois. Reguli sanoi, että hän ei ole missään oppinut niin paljon kuin Lars Levi Lestadiuksen pappilassa Caressuandossa. Ja sitten vielä voisi sanoa, että nämä kolme, sillä tulee tämä fragmenttiajatus, jälleen kerran kerätään näitä fragmentteja. Sen kirjan nimeksi tuli Lappalaisten mytologian katkelmia 5 osassa. Ja sitten tämä käsikirjoitus on ollut hukassa. Ja tämän Risto Pulkkisen kanssa olemme sitten askaroineet aika kauan ennen kuin lopulta on löytynyt se. Ja myös Osmo Pekonen tässä on mukana. Löytynyt viimeinen rengas sitten Pontarliirin kaupungista tuolta Ranskasta. Ja nyt on tarkoitus julkaista, sanon tämän ennakkotiedotana, myös ensimmäistä kertaa nämä Regulin tekemät muistiinpanot, jotka ovat olleet siellä kätköissä Unkarin tiedeakatemian arkistossa. Ja tämä julkaisutoiminta tapahtuu yhteistyössä meidän ja sitten Versailles yliopiston ja sitten Unkarin tiedeakatemian kesken. Ja se julkaisu tulee ehkä saksaksi ensiksi siksi, että Reguli kirjoitti muistiinpanonsa saksaksi. Siellä on kaikki hänen nämä päiväkirjansa tallessa ja keskustelupöytäkirjat Lestadiuksen kanssa käymistä keskustelusta. Hyvät kuulijat, miksi tästä puhun? Siksi, että juuri näihin hetkiin pohjautuu tämän menetelmän tutkimustavan tausta, joka olisi hyvä oppia maailmalla tuntemaan siksi, että nämä pohjoisen etnograafit menivät antropologisen kentän vapaata ilmaa haistelemaan 2 sukupolvea ennen kuin syntyi tämä angloamerikkalainen sosiaali- ja kulttuuriantropologia. Ne oli pojat 1830-40-luvulla kentällä, sama kuin taas nämä Malinowskit, Boasit ja muut ehtivät sinne vasta ensimmäiset 1800-luvun lopulla ja toiset sitten 1900-luvulla. Ja suomalaisilla tämä ilo loppui sitten Siperiassa ensimmäiseen maailmansotaan ja siihen
päättyivät myös Kai Donnerin ja Sakari Pälsin retket. He olivat viimeiset, jotka niillä kentillä olivat ja palasivat maailmansodan kestäessä Suomeen. Sitten vielä kastreeneihin. Aika jännä juttu, että tämän Lestadiuksen mytologian löytämiseen tarvitaan kastreen. Tässä on Carlo Castrén, joka itse pintaisesti etsi tietoa tästä mytologiasta ja pääsikin tämän mytologian jäljille ja lähetti silloin tuolla Ranskassa kirjastonhoitajana olleen sittemmin Turun yliopiston kirjastonhoitajan Eero K. Neuvosen etsimään näitä mytologian katkelmia. Ja hän kirjoitti tämän kirjan Kiveliön suuri herättäjä, mutta Suomen kirkkohistoriallinen seura ei ollut kiinnostunut yhteistyöhön tämän mytologian löytämiseksi. Siis miksi? No, aika suuri osa siitä työstä, mitä Lestadius teki, kun tämä herätysliike syntyi, haluttiin niin kuin lakaista maton alle. Parempi olla tietämättä, koska aina tieto tahtoo lisätä tuskaa. Ja Suomen kirkkohistoriallinen seura ei suostunut ryhtymään yhteistyöhön tämän aineiston löytämiseksi. Siksipä se on meidän täytynyt etsiä. Ja mulla oli tärkeänä oppaana tässä oli ensimmäinen saamelainen teologian tohtori kautta aikojen Nilla Outakoski, joka väitteli 1992 Helsingin yliopiston teologisessa tiedekunnassa tohtoriksi saamelaisten maiskäsityksistä. Hän ei saanut vielä silloin väittelylupaa saameksi, vaikka sitä ehdotettiin, koska ajateltiin jälleen kerran, että eihän saameksi voi väitellä. Nyt viime vuonna väitteli Irja Seurujärvi-Kari ensimmäinen väitöskirja Helsingin yliopistossa, jota puolustettiin myös saameksi. Näin on aika. Mutta tässä tämä katsaus tähän tutkimusperinteeseen. Hyvät kuulijat, voisin sanoa tässä vita brevis ars longa. Jos ajattelee, että yksi mies 39 elämänvuoden aikana pystyy saamaan aikaan niin paljon kuin Matias Aleksanteri Castrén, niin meidän on syytä erityisesti kunnioittaa tätä. Tai elämä lyhyt, taide pitkä. Vaikka elämä on lyhyt, sen aikana hän sai aikaan niin paljon, että näistä hedelmistä voimme nyt nauttia ja ihastella, kunnioittaa nöyrästi sen elämäntyön merkitystä, joka tältä penkalta lähti liikkeelle. Ja siksi tämä tilaisuus on arvokas, tämä tilaisuus on historiallinen. Tämä on minulle henkilökohtaisesti merkittävä tunnustus, jonka Suomen matkailuhistorian seura minulle osoitti. Arvostan suuresti tätä sauvaa ja tahdon sitä kaltaisenani kantaa niinä vuosina, joita minulle annetaan. Ja olen erittäin onnellinen siitä tällä hetkellä, että juuri tämä pohjoisen etnografian asema on ensimmäistä kertaa tieteenalana koko maailmassa tunnustettu Lapin yliopistossa, kun sain sinne 2007 kutsun. Ja nyt olen kuullut, että Risto Pulkkinen on nimitetty Lapin yliopiston pohjoisen etnografian dosentiksi. On upeaa, että täällä on Aapeli Hakokönkään kaltaisia nuoria tutkijoita nousemassa, koska teistähän tämä tulevaisuus riippuu. Omissa juurissa on tutkimista.
Ja siksi haluaisin myös arvostaa sitä työtä, mitä Castrénin suvun piirissä on tehty. Castrénin nimisten henkilöiden merkitys on Suomen kulttuurihistoriassa ja myös poliittisessa elämässä monipuolinen ja merkittävä. Ja siksipä varmaan myös Castrénin sukuseura voi tulla kunnioittamaan joskus tätä elämäntyötä. Eli vita brevis ars longa, kunnia Matias Aleksanteri Castrénille. Noustaan ylös kunnioittamaan hänen elämäntyötään.